Tässä äitienpäiväpuhe. Kiitos. Joo. Mitäs sille ämmälle kuuluu? Äitille kuuluu hyvää. Tehän silloin jätitte mut. Meni monet isänpäivät töissä. Ei se ämmä antanut mut avata kakaroitakaan. Ei äiti ole koskaan estänyt meitä tapaamasta sua. Te olette kaikki mua vastaan. Se ämmä on kääntänyt teet mua vastaan. Mun pitää lähteä ottamaan tossa kahvipaketti. Isä, hei, sitä on 100 vuotta. Mitä Pentu? Hyvä. Tuossa kaikki. Älä syö kaikki kerralla. Mites koulussa on mennyt? Hyvin. Tuossa tyttö on kyllä tullut ihan suuhun. Ei saa sanaa suusta. Sinä täytyy olla vähän ujoa. Vähän se ujoa, joo. Pitäisikö toi sun likkaveeri jokin harrastuksen, vaikka jalkapallo? Oppis vähän puhumaan. Tiedätkö, se äitis oli ihan samanlainen. Taitaa olla kyllä vieläkin. Sinä olet ujo. Mitä siihen sanotaan? Mä menen leikkimään. Sinä olet ujo. Mitä siihen sanotaan? Sinä olet reipas, olet suloinen, sinä olet iloinen. Sinä olet ärsyttävä, olet hiljainen, sinä olet vääränlainen. Mitä siihen sanotaan? Kiitos kun kerron, en ole ymmärtänyt, on vaikea puhua. Kiitos kun kerron, en ole ymmärtänyt, puhun niin hiljaa et selvää saa. Mitä siihen sanotaan? Kiitos kun kerrot, osaan olla hiljaa. Minä olen sellainen. Kiitos kun muistutat, olen ujo. En ollutkaan ymmärtänyt. Puhu niin hiljaa. Siitä ei saa selvää. Kiitos kun kerroit, nyt osaan olla hiljaa.
osaa kuvitella mummia ja paappaa yhdessä. Aha. Ne on niin erilaisia. Miten kaksi niin erilaista ihmistä on joskus voinut olla yhdessä? En tiedä. Äiti. Äiti. Äiti, mä ainakin haluaisin nähdä ne joskus samassa huoneessa. Aha. Miksi sä et koskaan sanonut paapalle, että toisia ei saa haukkua? En tiedä. Äiti, sä oot aina sanonut, että aina pitää sanoa se, kun sanoo jotain pahasta tai jos on paha mieli. Äiti. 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 Mun mielestä paappa on pelottava. Äiti. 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 Paappa on pelottava. Etkä säkään koskaan sano sille mitään. Hei, entä jos haetaan kioskilta jätsiä ja mennään puistoon syömään? Se on ihan erilainen mun kanssa kuin paapan kanssa. Joskus ihmiset vaan on erilaisia toisten ihmisten kanssa. Miksi? Se on semmoista monimutkaista. Ei sun tarvitse sitä miettiä. Tuoni mennään. Onko mummi ja paappa mukaan oikeesti tuossa kuvassa? Ne on niin nuoria. Ja mummi on ihan niin kuin prinsessa. Ei yhtään samannäköinen kuin nykyään. Elokevään kaikille suopi ihme päivänsä, jolloin ruusun kohteen maailmassa ja hetket nuo kirkastaa. Tämä päivä mun tuo korjeen toivoton, pian tunnit iltaan nyt viittäkään ja toiveet täyttäkään. Seitsemän ja onneen vihdoin mä näen siis hetken sen. Satu maahan kun kanssasi loutellen, urmaan lemmen leijailen. Meidän päivä onnekkaan, yksin sä mulle annoit vaan. Monen toiveen ääni on rinnassa, täyttyvi kanssasi arvoa. Kuin kuumeessa kuljen sua kaivaten, nämä seitsemän tuntia onneen. Kiitos. Ole hyvä. Ihanat. Mä tykkään susta. Mäkin vissiin tykkään susta. Onko soittaa valssia? Eikö mennä tanssimaan? Mummi! Ei ku... prinsessa. Ei mummit voi olla prinsessoja. Siis se prinsessa kävelee täältä. Tällä on leikisti semmonen iso valkoinen huntu. Samanlainen kuin prinsessa Dianalla.
prinssi. Se on leikisti kokonaan musta. Ja lihava pappi seisoo iso kirja kädessä vakavana prinssin vieressä. Kaikki ajattelee, että prinsessa on maailman kaunein. Ja ne sanoo, vau, miten kaunis. No. Vau, miten kaunis. Vau. Vau. Se prinsessa kävelee täältä. Eikä sitä jännitä. Eikä se kompastu. Eikä mitään tyhmää. Ja jostain kuuluu se laulu. Lihava pappi sanoo jotain. Sitten se lähtee pois. Ja sitten nämä prinsessa ja prinssi on vierekkäin ja onnellisina elämänsä loppuun asti. Enkä mä tiedä, mitä sitten tapahtuu. Sitä harjoittelua tulevaa varten. Vasen, 2, 3. Vasen. Ja kaikki tarvittavat mukana. Ja kaikki sukat, tupakat ja kuukaudet. Käytä vaikka kaikki kimppuni. Täältä pesee. Hyvä juttu. Sitten, mitä helvetti? Kirjepaperi. Tuli tikut. Lupaa, että tule takaisin kotiin. Totta kai mä tuun. Mä kirjoitan sulle koko ajan. Mulla on jo nyt ikävä sua. Kuule, tää sota ehtii loppuun ennen kuin koulutus loppuu. Mä oon luultavasti kotona jo kuukauden päästä. Toivottavasti. Se on mun mielessä koko sen ajan. Toivottavasti mä pääsen näkemään vihollisen oikein lähellä. Mä ammun kaikki, jotka yrittää jalalla kaastua meidän puolelle rajaa. Älä puhu tuollaisia. Just äsken sanoit, että se sota ehtii loppua, ennen kuin pääsee alkamaankaan. Mä kuhan kiusasi. Eihän edes päästä mua mihinkään etulinjaan. Mä oon aivan liian nuori. Kuukausi. Ei sun pitää mennä. Tulee sua ikävää. Juu. Sun pitää lähteä nyt. No niin. Äiti, onko Paakka ollut sodassa? Mitä? Siellä sodassa on varmaan kauheata, kun joku ajaa koko ajan takaa. Mistä sä puhut? Äiti, onkohan Paappa ajettu takaa siellä sodassa? En tiedä. Ei Paappalle siitä paljon puhunut. Miksei?
Äiti, soitetaan sille. Ei semmoista sovi kysyä. Hei, sähän voisit vaikka piirtää. Mä etin sulle kynä ja paperia. Äiti, sen takia paappa on niin pelottava. No että ne muut ei uskaltanut tulla ampumaan paappaa. Että ne muut, ne on juossut paappaa karkuun, eikä paappa niitä. Onkohan se niin? Äiti. Äiti. Onkohan paappa tappanut ihmisiä siellä sodassa? Miltäköhän tuntuu ampua toinen ihminen kuoliaaksi? Hei! Mistä sä puhut ja mihin sä oot laittanut ne paperit ja kynät? Nyt menet leikkimään parteilla tai leikoilla ja lopeta tuon! Missä on paha? Ketä on paha? Mistä on paha? Kuka saa? Ketä saa? Kuka saa ampua? Tää ei oo paha. Tää on naapuri. Se rappu käytävässä mulle hymyili. Tää ei oo paha. Se on vain rikki. Silloin kiltit silmät sekä nätti takki. Mutta kertokaa, mulle kertokaa, mistä tieto saako jotakin ampua? Kuka on se tyyppi pahojen puolella? Pommitus käyntiin, tykistö valmiuksiin, kunhan tiedän, ketä ampua saa. Tää vois olla paha. Aika ilkeä. Sillä on vinot silmät sekä ruma pärstä. Musta tuntuu, että tää ois aika ärsyttävä. Ruma naama, ruma takki ja tukka käkkärä. Mutta kertokaa, mulle kertokaa, mistä tieto saako jotakin ampua? Kuka on se tyyppi pahojen puolella? Pommitus käyntiin, tykistö valmiuksiin, kunhan tiedän ketä ampua saa. Pahan saa tappaa, pahan saa pommittaa. Mistä tiedän? Kuka on paha? Mä olin 5 vuotta enkä enää tuntenut itseäni. Kaikki oli muuttunut. Minä olin muuttunut. Kyllä mä rakastin. Meillä ei vaan ollut enää mitään yhteistä. Me molemmat tiedettiin se. Turha sitä paitsi Hämmille selittää. Ei ne ymmärrä. Kuka ei ymmärrä, joka siellä ei ollut. Turha siitä on sitä paitsi enää jauhaa. Se on ollutta ja mennyttä. Se on ohi nyt. Minä yritin jatkaa siitä, mihin jäätiin. Leikitte, että sitä sota ei ollut olemassa. Niin kuin mä leikin, että Lassi ei lyönyt mua sillä puisella traktorilla, mikä oli hiekkalaatikolla. Se löi mua selkää sillä traktorilla, niin että selässä kumahti. Ja sitten tuli semmoinen pehmeä olo. Enkä mä tiedä, mitä sitten tapahtui. Mä heräsin ja mun pää oli joku tänin sylissä. Ja mä makasin maassa selällään. Kaikki muut aikuiset huusi Lassille.
Maa tuntui kylmältä selässä ja aloissa, mutta muuten oli hyvä. Mulla oli jälkeenpäin iso mustelma selässä. Se sattui vähän. Tai se mustelma sattui enemmän kuin se, että se löi mua. Mä halusin kuitenkin, että me ollaan kavereita. Niin mä leikin, että se ei lyönyt. Ja sit mä ajattelin kans, että ei se lyö mua enää, jos mä en oo vihanen. Tai jos mä en sano mitään tai sellaista. Ja tädit sanoi kans, että mä en saa välittää Lassista. Pojat voi olla vähän rajuja niiden leikeissä. Ei ne tarkoita mitään, eikä siinä sattunut mitään pahempaa. Kaikki on hyvin. Ja mä sain mehua. Minä halusin vaan jatkaa siitä, mihin jäätiin. On se mukavaa kotona taas. On se kiva, kun on mies talossa. Mä oon sun mies. Mä oon sun vaimos. Hei. Mä voisin korjata noin sun ulkorappuset. Meidän rappuset. Niin, meidän rappuset. On se lämmin ilta. Lämmitetäänkö sä? Mikä ettei? Mä en hakkaa puita! Minä keitän kahvit! Juu! Minä tiedän, mitä tuolle pitäisi puhua. Tuollainen siitä on tullut. Ennen sentään oli hauska. Nyt se on tollainen. Hakkaa vaan puita ja kulkee mettässä haulikon kanssa. Eikä se puhu. Kyllä se kuulemma tuolla kylillä puhuu kännissä äijien kanssa. Kotona. Ei. Tylsä äijä!
Tuo ymmärrä, mitä tuntuu pelätä. Tappaa ja pelätä. Tappaa ja pelätä vuodesta toiseen. Ei muuta. Pelkää saa rauhaa. Koko yö menee pelätessä, että taas ne hyökkää. Vihollinen ei nuku. Sitä ne jakso jauhaa. Ei nuku, ei. Ei nukuta mekään, vaikka haluttais. Mä en edes muista, koska mä olisin nukkunut kokonaiset 8 tuntia. Varmaan joskus kakarana. Oli 18-vuotias kakara. Nyt muka mies. Sodan käynyt. Paskat koko sodan! Mitä sinä teet? Itketkö sinä? Pidä, Iso mies! pidä sana pääski! Saatana pikkukakara! Liisa! Nousepa ylös! Kello jo vaikka mitä! Tänään pestään matot. Tää laittaa aamiaista, niin päästään ihmistä joissa liikkeelle. Tää naapurikki ajattelee, kun täällä nukutaan puoleen päivää. Toppa tullessa sieltä makkarista ne matot. Ja lakanat pois sängystä. Vaihdetaan ne samalla. Mä laitan kahvit ja puurot tulee. Älä herätä Mattia. Anna pikkuveljes nukkua. Se ei oo tässä jaloissa sitten pyörimässä. Tehdään me tytöt aamiaista rauhassa. Isäkin lähti jo töihin. Tytöt tehdään tänään oikein suursiivous. Niin isä on sitten kiva tulla töistä kotiin illalla. Liisa! Äiti näyttää sulle tänään, miten ikkunat pestää. Tänään on kuule justiinsa oikeanlainen ilma ikkunanpesulle. Vahingossa. Mitään vahingossa kaatunut. Se tahalle ärsyttää mua. Kato nyt mitä sä teit. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus säikäyttää. Mitä säikähtänyt? Saatana ämmä, sä pilaat kaiken. Tehnyt sitä tahallaan. No ihan varmaan tein tahalle. En tehnyt. Teitpäs. En tehnyt. Teitpäs. Ja minkä ihmeen takia sä oot tehnyt tästä jonkun bordellinukkekodin? Mistä sä tiedät? Miltä bordellissa näyttää? Äiti, miksi te huudatte? Mene sinä nyt siitä. Liisa,
totta. Ei mitään hätää. Virkile! Liisa, älä itke! Äiti etsii Malla-Maijan! Mikä helvetin meteli tää on käynnissä? Liisa on varmaan kipeä. Tee jotain! Mulla räjähtää pää! Yritä koko ajan. Ei kyllä siltä näytä. Typeräämä, et sä sitä kakanaa hiljaiseksi. Älä viitsi. Lasten aikana. Nyt lähtekää helvettiin täältä koko porukka. Se on pakkasta. Liisa on kipeä. Nyt jos ei tuu saman tien liikettä. Niin mitä? Liisa! Mitä sinä teet siellä pöydän alla keskellä yötä? Mene takaisin omaan sänkyyn nukkumaan. Mitä sä teet? Miltä näyttää? Hän piti pelleillä noitten pyssyjes kanssa. Mä en peli. Liisa! Juokse naapuriin! Heti! Olo sun perhe! Nyt helvettiin täältä! Saanko mä hakea lapsen? Mitäs luulisit? Helvettiin koko porukka! Virkile! Sä! Mä itkin lapsena helposti. Sitten opin, että itkeminen on heikkoutta. Ei isot tytöt itke. Yleinen vanha ajatus on, että pojat ei itke. Meillä se ajatus on viety vähän pidemmälle. Pojat ei itke. Ja tytöt ei todellakaan itke. Meillä naiset on vahvoja, itsenäisiä, perheenpäitä. Äijät voi ryypätä ympärinsä. Akat pitää huushollin pystyssä, eikä valita. Mä oon oppinut, että hyvä akka on hiljaa. Osallistuu keskusteluun korkeintaan hymyille. Ja keittää kahvit. Ei turhan pitkiä lauseita. Ääneen nauramista. Kohkaamista. Puhumattakaan rääkymisestä. Mä oon oppinut, että hyvä akka on härkä. Väsymätön ja voimakas työihminen. Ei turhia tunteille. Ja osaa pitää turpansa kiinni.
Ironen tarvis sua mihinkään. Minä oon vahva, minä oon sitkeä, omilla jaloilla seisova nainen, en kaipaa kenenkään kainaloon. Minä en asu tossus alla, en tarvis sua mihinkään. Minä oon vahva, minä oon härkä, omilla jaloilla seisova nainen, en alas sulle enää hääräämään. Mä muutan lasten kanssa pois. Mitä? Ei. Sitähän sä haluat. Haluat olla rauhassa. Ei, mä haluan perheen. Sä mitään perhettä halua. Että sä kestä yhtä ainutta narahdusta. Yöllä ei saa edes vessaan mennä, ettet sä saa raivokohtausta. Sä viet lapset multa. Sinäkö niitä kasvattaisit? Mä haluan olla mun lasten kanssa. Ei äijät mitään lapsia kasvata. Mä oon hommannut meille asunnon. Me muutetaan tänään. Sä jätit tulla. Meillä ei koskaan oikein puhuttu mistään. Tai on meillä puhuttu autoista ja ilmoista, kahvipaketeista, naapureista, politiikasta ja sukulaisistakin, mutta tunteista ei. Ja sodasta ei todellakaan. Meillä ei ole koskaan oikein itketty eikä halattukaan. Meillä naiset on vahvoja ja miehet. Ne on niin heikkoja. Niille ei voi sanoa yhtään mitään. Mitä vahvuutta se on? Mummi ja papa pitää sopia niitä riitaan, kun jompikumpi kuolee. Mitä? Vanhana kuolee. Eikä sitten voi enää sopia. Mistä sä puhut? Äiti, mekin sovittiin Lassin kanssa. Nyt me ollaan taas kavereita. Mä sanoin, että mä en tykännyt siitä, kun se löi mua. Mua kyllä jännitti. Äiti, Lassi sanoi, että sen mielestä oli tyhmää ja sitä kaduttaa. Äiti. Lassi pyysi anteeksi ja mä annoin anteeksi. Niinkö? Niin. Niin, ja huomenna mä vien kaikki mun leikot Lassin luokse ja me rakennetaan se huoneen kokoinen leikolinna. No, aikuisten asiat on vähän monimutkaisempia. Ai. Miksi? No,
Ne nyt vaan on. Ai. Äiti, mä haluaisin vaan syödä karkkia maanantaina ja tiistaina ja keskiviikkona. Ai kun sillä voi olla tosi monia, anteeksi, pyydettäviä ja annettaviakin asioita. Ne on kauhean pitkiä ja hankalia keskusteluja. Munkin mielestä on hankalaa, kun mun pitää maistaa kaikkia ruokia. Esimerkiksi maksalaatikkoa tai silakkapihvejä. Äiti. Mitä? Onko joku kuollut? Kun oot noin vakavalla naamalla. Ei! Tai siis, joo, naapurin kissa viime viikolla. Tiikeri. Naapurin tiikeri kuoli. Mä voisin järjestää joku tilaisuuden. No tosi hyvä tiikerikakkuresepti. Toskakakkua sitten. Ootko käynyt ulkona tänään, kun on niin kauhean sievä ilma? Aamulla kävi. Vähän sä tiedät. Joka aamu tee lenkin rantaan ja takaisin. Niin. Ei. Oliko kahvia? Justiin keitin. Tuoppa mullekin kupillinen. Mitä sille Pekalle kuuluu? Hyvä sille. Tossa se oli eilen. Sittaris oli Perämeren lohta tänään. Käy hakemassa. Voin mä käydä. Haluatko jotakin muuta? Mä haiju itselleni. Sua mä tarkoitin. Laita Annille tänään. Se tykkää. Joo, pitää laittaa. Hei, Ota se lohi mun kaapista Annille. Mä hain itselleni. ei kun laitat vaan itselle se Pekalle. Minä vaan ajattelin. Mitä? Mä lähden tästä sille sittariin. No hyvä. No kohta mennyt kaikki. Tuo minä upotan veteen. Fläkki tuossa. No, oletko käynyt äitis luona? Miten niin? No, oletko? Eilen? No hyvä. Ai. Niin et oo hengissä! Onko se uusi telkkari pelannut? Mikä? No mä sanoin viime viikolla, että mustassa pörssissä on hyvä tarjous. Haetko sen? Anni pitää saada oman Ei. telkkarin. Minä en halua Annin huoneeseen telkkaria. Sillä on siellä se tietokone, jonka ostit jouluna, vaikka oli vähän muuta puhetta siitäkin. Se saa riittää. Sellaisesta telkkaria, katsotaan, sillä pelataan.
Pitää nyt tytöllä olla oma telkkari. Mä lähden saman tien tästä hakemaan. Se ei mitään muuta. Isä, mulla oli asiaakin. Sitten kun te jätitte mut, niin mulla ei ole mitään! Ei edes kirjaa, sehän mä vein kaiken! Mulla olikin asiaa. Kiitos kahvista. Mä tuon huomenna kahvipaketin samalla kun tuon sen telkkari. Ja se on tuo ulkona kuivatettu pyykki, niin sitä tuoksua ei voita mikään. Mä ymmärrän, kun ne niissä pesutulissa kuivuttaa siellä kuivissa kopparoissa. Siitä se lähti fläkki. Isä kävi. Ai. Se pääsee maanteja. Se jaksaa muistaa vanhoja. Se syyttää, että me jätettiin sen. Voi voi. Pitäisiköhän teidän tavata joskus? Minä sitä äijää tapaa. Silloin kun läksin siitä huushollista, niin päätin, että tänne ei takaisin tule. Enkä ole mennyt. Se siitä. Mutta äiti, sitä on 100 vuotta. Onko vaikka 1000 vuotta? Minä en se äijän kanssa samaan huoneeseen mene. Ajattelin vaan, että mitä sitä vihaa kannattaa enää pitää. Mitä sä puhut? Ja minä oon vihane! Kuka tässä on vihane? Älä puhu mistään vihasta! Tässä ei ole mitään vihaa! Otatko kahvia? Ei, kiitos. Miksi te ette sitten voi tavata, jos kukaan ei kerran vihaa ketään? Otatko maitoa kahviin? En voi tietää! Aina välillä juot maidon kanssa. Äiti, mä en ota kahvia. Miksi et ota? Mä ostin meille possumunkitkin. On kiire, pitää hakea Anni. Just nyt olisi vähän kiire, pitää hakea Anni. Ei kertaa. Oi. Oh. No, onko sillä ämmällä auto kunnossa?
Ei äidillä ole ollut autoa 20 vuoteen. Niin mä ajattelin vaan kuullut pakkasiin. Se kannattaa laittaa se auto lämmitystolppaan. Ei kannata kylmiltä yrittää käyntiin näillä pakkasilla. Isä äidillä ei ole autoa. No millä sä menee kauppaan? Bussilla. Bussilla? Eikö joku vois viedä sitä? Pitäisköhän sun viedä? Minä en sitä ämmän rupea kuskaan. Se on varmaan... Sillä nyt noikin. Ilahtuisko se, jos mä veisin sen kauppaan? Kauppa. Autolla kauppaan. Autolla kauppaan vaan. Minä olen mies vie kauppaan. Autolla kauppaan vaan. Volvo on miehekäs auto. Naiset ne tykkää Volvoista. Volvolla kauppaan vaan. Volvo on miesten auto, siitä ne naiset tykkää. Minä olen miehekäs mies. Ämmä se tykkää miehistä, vahvoista Volvon miehistä. Minä olen miehekäs Volvon mies. Volvomies! Sinä mä taitaa tykätä musta. Äiti sanoikin, että sä oot täällä. Mitä? Se menee kauppaan. Mä en halunnut mukaan. Voitko sä leikkiä mun kanssa? Varmaan voinut mitä mennä. Mä tuun mukaan! Ei. Äiti, haluatko lähteä kauppaan yhdessä? Miten niin? Mä menen kauppaan pääse itsekin. Tähänkin asti on selvinnyt kakaroista ja kauppakasseista. Ja aion selvitäkin niin pitkään kun pysyn tolpillani. Isä on valihuolissa kauppaan pääsystä. Ai nyt se oli huolissaan. Tuli vähän myöhässä. Sano, että ei saa päästää bussilla, joten pitäisi olla autokyyti. Ei mua saa päästää bussilla. Sano sille, että kyllä minä pidän huolen omista asioistani. Ihan niinku tähänkin asti. Ja mitä siellä mun kauppareissu kuuluu? Tuntuu vaan kovasti kiinnostavaa. Tenni kiinnostaa. Kiinnostaako? Tulkoo sitten hakemaan mua, jos kerran niin kiinnostaa. Sitä minäkin sanoin. Tää virnuilet. No ei mitään. Pesikö jo ikkunat? Mitä? Niitä pesikö jo ikkunat? Minä pesin viime viikolla. Kyllä mä voin tulla teillekin peseen. Ei mulla ole tässä mitään. Ei tarvi, kyllä minä pesen. Moikka. Jaha. Hän jatkaakin sitten hommia. Tunti vain ja sitten kohtaat sinut jälleen. Tunti vain. Tarirata, tararira, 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 tararirarira, tarariraririri, tararira.
Isä, äiti haluaa tavata sinua. Mä haluun tavata. Minä en enää kuuntele, kun te haukutte toisianne. Iteni haukuta. Puhuuko se musta? No aina ja koko ajan. Ja sinä puhut koko ajan äidistä. Te jätitte mut. Me ei jätetty sua. Äiti jätti sut. Pienet lapset ei jätä ketään. Hämmien juttuja. Tuossa on mulle kahvipaketti ja hei mulle telkkari. Pitää tästä lähteä. Minä olen järjestänyt teille tapaamisen ja sinä menet sinne. Kuule. Mua ei ämmät määräile. Ja minua ei sanota ämmäksi. Tuossa on osoite. Mitä? Ja niin. Hei Paappa! Kiitos hyvää. Mulla menee hyvin. Mä aloitin tanssin. Siellä on tosi kivaa. Mulla on siellä kaveri, jonka nimi on Henna. Henna on tosi kiva. Mä olin lauantaina Hennan luona ja me leikittiin sen nukkekodilla. Hennalla on ihana nukkekoti. Sellainen, mitä mä oon nähnyt telkkarissa. Se on valkoinen ja siinä on punainen katto. Sitten siellä on sohva ja telkkari. Siellä on 2 tuolia ja pöytä. Ja sänky, ja lamppu, ja kukat. Kukat me otettiin Legoista. Sitten me leikittiin, että niillä oli koira. Ne Legokot oli just sopivun kokoisia lapsia. Ne mahtui sinne nukkekotiin just sopivasti. Minä ja Henna, me asuttiin yläkerrassa ja ne aikuiset, ne asui alakerrassa keittiössä. Tai me leikittiin koko ajan, että ne aikuiset oli töissä, koska meillä ei ollut niiden aikuisten kokoisia nukkeja. Pappa. Voitko sä tulla puistoon mun kanssa? Siellä on semmonen iso karuselli, johon mä oon halunnut mennä, jos sä voisit antaa mulle vauhtia. Yes! Äiti, isä haluaa tavata sinua. Tää. Eikä halua. Riittää jo tuo teidän ihan ikuinen avioeroprosessi. Ei meillä ole mitään avioeroprosessia. Siitä on 1000 vuotta. No niinpä, 1000 vuotta jatkunut avioeroprosessi, mutta nyt sille laitetaan piste. En minä halunnut erota. Aha, kerro se sille. Minä en sen kanssa keskustele. Sen kanssa ei voi keskustella. No kerro se sinne. Minä kerro sille mitään. Kyllä, kerrot. Isä on täällä 5 minuutin päästä. Mitä? Tuleeko se tänne? Ei. Kyllä. Minä päästä sisään. Minä avaan sille oven. Mun pitää laittautua. Mulla on mitään päälle pantavaakaan. Eikä ole tarjottavaa. Eikä kahvia. Keittiössä on paketillinen juhlamokka ja minä toin viineritkin, niiden pitäisi riittää. Moikka. Et sä nyt voi lähteä. Minä ei tänne jää. Tarvitsee olla presidenttiä. Minä voin tää juhlamokkaa tarjota. Keitetään sä mullekin juhlamokkaa. Niin, mutta kun ei ole nähty isäs kanssa pitkään aikaa, niin en minä halua, että se ajattelee, että minä keitäis kunnon kahveja. Kunnon kahveja. Sinä keität minulle juhlamokkaa, keität Pekallekin juhlamokkaa ja... Mutta kun isäs tykkää presidentistä. Isäs toi aina kotiin presidenttiä työreissuilta. Se juo juhlamokkaa ja mullekin tuo sitä aina.
Sä hakisit kaupasta. Mä haen rahaa. Odota. En mene minnekään, sillä on kahvia. Mikä? Sulla nyt on. Miksi sä oot tollanen? Millainen? Tollanen herkkis. Minä en ole herkkis. Mä pääsen sinne kauppaan itsekin. Äiti, ei tässä nyt ole kyse kauppaan menosta. Minkä takia sä nostat tämmöisestä pikkuasiasta nyt näin mahdottoman ison meteli? On tainnut tulla isäsi. Voi. En yhtään ihmettele, että se sun avioliitto se ei kestä. Miten niin? Oot tämmönen hermoheikko. Miehet ei kuule kestä katsella sitä huutamista. Ai, että pitäisi olla vaan hiljaa vai? En minä niin sanonut. Että ei saa näyttää tunteita vai? Kyllä meillä on aina saanut näyttää tunteita. Ei ole. Ollaan nyt sovussa. Tule tässä nyt alkaa riitelemään. Mitä vikaa riitelemisessä on? Minä menen keittämään sitä juhlamokkaa nyt. Etkä mene! Nyt riidellään. Mä en kattele enää tuota teidän hyssyttelyä. Ja huudan jos haluan ja itken jos haluan ja puhun suuni puhtaaksi tästä lähtien. Sinä olet ihan samanlainen kuin isä. Ei sulle voi sanoa yhtään mitään tai näyttää tunteita. Jos näyttää, niin sitä ollaan saman tien keittämässä niitä kahveja tai siivoamassa. Mitä se haittaa, jos vähän itkee tai huutaa? Ei siihen kukaan ole kuullut. En mä ollut löytää, kun nimi vaihtunut ovessa. Sano sille, että mä en ole löytää, kun mä en ole nimen vaihtamaan. Sä saat äidin ovella, hän taitaa kuulla. Liisa! Mulla on mun tyttönimi siitä lähtien kun erottiin. Kyllä se pitäisi se tietää. Sano sille. Isä taitaa kuulla. Kysy siltä, että mitä vikaa vanhassa nimessä oli. Sano sille, että me ollaan erottu. Sano sille, että tehän mut jätitte silloin. En minä olisi halunnut erottaa. Sano sille, että olis sitten käyttäytynyt. Ne ei olisi tarvinnut lähteä. Kysy siltä, että pitääkö tässä koko ilta oven raossa seistä vai päästäänkö se mut sisään? Liisa, oli huoleja. Tämä voi lähteekin, jos ei seurakelta. Sano sille, että ei se mihinkään tarvitse lähteä. Kyllä minä kahvit keitä. Kysy siltä, että onko sille maljakkoa? Kysy, mä tuun kukkiin. Sano sille, että kyllä mulla maljakko on. Sano sille, että sillä on kivan näköinen asunto. Sano, että käy vaan peremmälle. Sano sille, että ei se ole vanhentunut päivääkään. No et sinäkään pahalle näytä. Saanko minä nyt poistua? Kyllä sä voit jäädäkin. Niin, ei sua pois ajeta. Yhtä perhettä ollaan. Niinkö? Jospa mä nyt kuitenkin lähden. Ota ne pullat mukas sulle ja Annille. Niin, ja kerro Annille terveisiä. Mä tuun huomenna laittaa se telkkari. Oletko sä ostanut Annille telkkari? No, pitäähän tytöllä telkkari olla. Kiitos. Ole hyvä. Ihanat. Siitä on ainakin 20.